Joo, se alkoi rekrymessuilla 2020 helmikuussa, kun oli etsimässä työpaikkaa. Ja siellä pongasin sitten Ytyön pisteen ja menin siihen juttusille, niin siitä se oikeastaan kaikki alkoi. Ja hankkeesta sain tietoa mainoksista ja tutulta kaverilta kuulin kans, että on aika hyvä juttu. Hyvää tietoa avoimista työpaikoista ja jatkokoulutusmahdollisuuksista, ohjausta, neuvontaa, töihin pääsystä. Hyvä ystävällinen ja ammattitaitoinen palvelu. Ja sieltä soitettiin Ytyöltä siis aina välillä minulle ja kysyttiin, että miten menee, ja päivitettiin tilannetta ja tarjottiin, jos oli jotakin kenties kiinnostavaa työpaikkaa tarjolla. Eli piettiin aika hyvin yhteyttä aina. On mahdollista. Tietysti vaatii aktiivisuutta itseltä ja tarvittaessa myös pitkäjänteisyyttä. Ja kyllä se ennemmin tai myöhemmin kenties tärppää sitten työpaikka. Joillakin aloilla on kyllä tosi haasteellista, että jotkut alat on sitä, että siellä ei välttämättä ole edes töitä. Joo, kyllä, ehdottomasti. Eli kokonaisuus on tosi toimivaa kaikin puolin työn kanssa.